quick, you're bad. That's cool. Vihdoin 20V, ei voi enää olla teini, kun siirryn miehen aikuiseen. 20 vuotta elänyt elämää ja aika mennä eteenpäin, eikä menneisyyttä liikaa jäädä miettimään. Elämä ei aina easy, sen alkanut oppii. Osaan itteni puolustaa ja tehdä päätöksiä, etten eläis pois. Joutunut koiran koppi, on ollut murtaudu menneisyys, mutta pidän huolen, että on hyvä tulevaisuus. Vaikka mulla se raskinen, huonoin hetki jäädä puku, ei oo koko aika elää murheissa, joten en myöskään liikaa nuku. Mua on aina arvosteltu ja pidetty, kun oisin jotain muuta kuin niminen. En voi kemustaa, vaikka oisin asioista otti se viimeinen. Mulla on häiriöitä, sairauksia ja diagnoosei, monet sen unohtaa ja pitää mua kuin en ois tähän mettä okei. Mut erilainen on, voin heittää itsestäni hyvin jokei. Räppään huvikseen, vaikka muut pitäis huonona mua. Ei haluun pitää hauskaa, enkä mietti niin kuin monet puhuu muista paskaa. Olin semmonen pienenä, aivot oli pienet kuin massa sienenä. Slice, but baby, when I